väestön koulutustason laskusta pitäisi olla huolissaan. Tähän löytyy tämän tavanomaisten selitysten lisäksi, eli väestön hyvinvointi ja kansakunnan varallisuus, niin myös muita perusteita. Tärkeimpinä näistä voidaan ajatella, että on koulutusinflaatio, että tällainen koulutusinflaatio on historiallinen tällainen tosiasia, ja varsinkin tässä yhteiskuntien välisessä koulutuskilpailussa ei oikeastaan ole riittävää, että se koulutustaso pysyy samana, vaan sen pitäisi pikkuhiljaa lisääntyä, jotta niin kuin pysyttäisiin about samalla tasolla. Toinen tärkeä tekijä on sitten syntyvyys. Koulutuksen ja syntyvyyden välinen yhteys on kääntynyt. Tästä monilapsisuudesta on tullut entistä vahvemmin tällainen korkeakoulutettujen luksuskulutuskohde oikeastaan. Ja pitkässä juoksussa, jos väestön koulutustaso laskee, se tarkoittaa myös se, että syntyvyys laskee ja huoltosuhde väestössä heikkenee. No se, mitä voitaisiin tehdä oikeastaan, on aika yksinkertainen. Me voitaisiin lisätä suhteellisen nopeastikin erityisesti yliopistotason kandikoulutusta, joka on, pitäisi olla suhteellisen kustannustehokasta ja vauhdillakin toteutettavissa.